Moikka! Minä olen Seija ja kuvaan tätä käsityöaiheista YouTube-kanavaa Kanta-Hämeessä. Tänään kun mä kuvaan on 3. päivä elokuuta. Lauantai on viikonpäivänä. Tänään mulla on vain yksi valmis käsityö, mutta sen lisäksi viimeistelemättömiä käsitöitä aika monta. Sitten mä pohdin yhden käsityön purkamista. Mä mietin, haluaako joku muu sen neuleen vai purkaanko mä sen. Sitten pieni paluu folkkia ja villaa viime lauantain heinäkuun tapahtumaan. Toivotaan, että tuuli ei yltyisi enempää. Nyt tuntuu, että tulee suoraan tuolta. Ja ainakaan ettei rupeisi satamaan. Nämä yläpuolella olevat koivut ei pelkästään sadetta estä. Mut hei, tervetuloa sulle hetkeksi Heimolaan. On tosiaan siirrytty elokuulle. Ensi viikolla alkaa koulut ja minäkin olen jo loman jälkeen ollut useamman viikon töissä. Tää käy näköjään joka vuosi niin, että kesällä mulla tulee tähän pitkähkö tauko kuvauksissa. Ei vaan ehdi ja pysty kuvaamaan niin kuin ehkä haluaisi. Mutta tänään tosiaan lähdetään liikkeelle siitä, mikä on mun viime jakson jälkeen valmistunut käsityö. Mä teen tämän puikollisen tässä sukkaneuleessa loppuun, niin pystyn ottamaan käsiin tuon toisen neuleen. Samalla kerron teille, että mulla on ollut vähän editointiongelmia tuossa mun sydämien kanssa. Katsojien pyynnöstä suurensin sitä resoluutiota näissä mun videoissa. Ja sittenhän kävi niin, että mun iMovie-ohjelma ei pysty käsittelemään, tai mun kone ei pysty käsittelemään sitä videoa niin, että mä saisin sinne niitä lisäkuvia, lisääniä ja muita. Ja on tehnyt aika isoa hommaa sen kanssa, että mä oon löytänyt, mikä siellä on ongelma. Mulla on siis semmonen kuitenkin läppäri, missä on aika paljon tehoja. Ja niinpä sinne oli jäänyt joku renderöinti päälle ja kun mä sen tyhjensin, niin katsotaan. Tää video on nyt samalla testi. Mahtuuko tähän niin paljon juttuja kuin mä haluaisin. Opettelen siis elämään läppärin kanssa, koska mullahan on aiemmin vuosi sitten vaihdettu läppäriksi. Ja ehkä sen tähden sit mun täytyy myös, koska mä kuvaan tuolla järjestelmäkameralla, niin mun täytyy resoluutioa laskea, taikka sit mun täytyy siirtyä kännykkäkuvaukseen, jota mä en tahtoisi tehdä. Mut katsotaan. Tää on tämmöstä harrastelijatouhua, niin näin se menee. Aina ei voi osata ja tietää. Mut lähdetään katsomaan mun valmista neuletta. Tää on ollut mulla valmiina jo useamman viikon itse asiassa. Ja täällä on heinäkuussa aloitettu Aloita Aarasta yhteisneulontaan liittyen Riikka Pirneksen Kaino-huivi. Eli tämähän on huivi, joka aloitetaan täältä kärjestä. Neulotaan pintaneuletta, kaunista pitsineuletta. Ja sen lisäksi täällä on aina oikein neuletta. Tehdään lisäyksiä tiettyyn määrään asti. Tehdään vähän aikaa suoraa ilman lisäyksiä
ja sitten lähdetään kaventamaan. Tää on 3. kainohuivi, jonka mä olen neulonut. Ja tosiaan mulla on tässä lankana Neulefestareilta pari vuotta sitten ostettu väri Onnelliset erilaiset Aaran mieli lankapohjaan. Ja mun mielestä tästä tuli kaunis huivi. Tässä on lankaa 98 grammaa. Eli semmonen 100 gramman vyyhti riittää hyvin. Mulla jäi vielä tätä lankaa niin, että teen siitä jotain muuta lisäksi. Ohje on siis maksullinen ohje ostettavissa Ravelrystä ja huivin ohjeen tekijä on Riikka Pirnes, eli Palasia arjestamme YouTube-kanavan Riikka. Ja jotainhan se kuvastaa, että mä olen näitä huiveja jo 3 neulonut. Tää oli 3. Tää huivi ei näillä näkymin jää itselle, koska mulla on alkanut taas semmonen huiviprojekti loppuvuotta ajatellen. Niin tää liittyy siihen. Mut suosittelen ohjetta, suosittelen mallia. Jos sulla on semmosia 100 gramman vyyhtejä tai keriä, niin tää on täydellinen ohje siihen käytettäväksi. No sit mulla on näitä muitakin huiveja täällä. Ja nyt näette läjäyksen 3 viimeistelemätöntä huivia. Ensimmäisenä mulla on täällä festarihuivi, eli neulefestareita varten aloitin Serene-huivin, jota on teille aikaisemmin näyttänytkin. Titityyn Tiinan eli Tiina Huhtaniemen ohjeella. Mutta niin kuin näette, viimeistelylaiskuus on iskenyt. Tää huivi on viimeistelemättä. Täällä on toisena värinä tuolla toi kirjava väri Lucky Omenians Jennin merinosukka värissä Multi Blue. Ja sitten tässä on West Yorkshire Spinnersin lanka toisena lankana. Ja vaatis vain sen, että viimeistelisin. Tää huiviohje löytyy Titityyn verkkokaupasta, joka on muuten uusiutunut aika kivaksi. Kävin sitä katselemassa. Ja sen lisäksi Ravelrystä ostettavissa. Ja tää varmaan jää mulle itselleni. Mä luulen, että tästä tulee semmonen huivi. Mut kerron tästä vielä lisää langan menekit ja ne tarkat lankatiedot, kun mä saan tämän viimeisteltyä ja näytän teille uudestaan. Kun pääsi alkuun ja luki kunnolla ne Tiinan kirjoittamat ohjeet, niin eihän tässä ollut mitään ongelmaa tämän mallineuleen, eli rikotun patentin kanssa. Tykkään. Tuli tosi kiva huivi. Ja nyt taas muistan tässä, että meillähän on varmaan useampikin yhteisneulonta, mihkä näillä mun valmistuneilla tai valmistuvilla neuleilla voi osallistua, mutta mä en niitä kirjannut mihinkään ylös. En sano niitä tässä erikseen, mutta jos sulle tulee mieleen, niin voit laittaa tuohon kommenttikenttään alle, niin mä voin lisätä siitä sitten videon kuvaus tuohon laatikkoon, tuohon videon alle. Ja sieltä voit käydä klikkaamassa myös, mä linkitän kaikki mun projektit, jotka mä oon merkannut Ravelryyn, niin sieltä näet sitä, mitä lankaa oon käyttänyt ja minkä verran on menekki. Toivon, että oon ne muistanut kaikki sinne laittaa. Sitten vielä 2 huivia. Folkkia ja villaa tapahtuma oli viime viikonloppuna. Ja sehän tapahtuu Hämeenkyrössä Jumesniemellä. Ja ennen sitä aloitin tekemään huivia. Mulla on täällä lankana Termari PFL Tweedia. Ja tää on tämmönen fingering-vahvunen lanka
350 metriä 100 grammassa. Ja tätä termarilankoja värjää Terhi ja Mari tässä meidän omalla lähiseudulla, jos sanottaisiin näin. Ja tää on tämmönen kaksisäikeinen ihana lanka. Ja ensimmäisen vyyhdin otin siitä puikoille. Mulla oli siis 2 vyyhtiä ja aloitin neulomaan Kässäpuodin Anna Heinon ohjeella kuusistotuupihuivia. Ja siihen liittyy tää Folkkia ja Villaa festari Jumesniemellä, että Anna on niiden festareiden takana. Jumesniemen voimanponnistus, yksi niistä on se, että järjestetään aivan upea käsityötapahtuma heinäkuun lopulle. Siellä heidän vanhan kyläkoulun, kirkon ja kylätalon kupeessa. Kyläkoulu on päiväkotina nykyään, mutta siellä on myös se Jumesniemen kirkko siinä pihapiirissä. Kuusistotuupi ja sen mä neuloin sitten semmosena television katseluneuleena. Vielä tästä ei näy toi pitsikuvio, koska tää on viimeistelemättä. Tästäkin kerron sitten teille enemmän, kun saan sen ihan valmiiksi asti. Langanpäät on päätelty, mutta tosiaan se kastelu ja viimeistely on tekemättä. Sitten mä olin vailla käsityötä sinne Jumesniemelle. Ajattelin, että otetaan nyt 1 huivi sitten vielä puikoille, kun toi oli valmistunut. En aloittanut niitä neuleita, mitä oli Jumesniemelle yhteisneulontoina, vaan etsin tämmöisiä pieniä huiveja ja löysin sitten Dropsin huivin. Tää on Dropsin ohjeista huivi nimeltä Fresh Rain. Laitan tähän sen Dropsin kuvan. Katoin, että onpas kivasti tehty huivi, valkoinen kuva ja tästä on kiva lähteä. Ja mulla oli tämmönen vyyhti Pynja merino lankaa värissä Aune. Ja aloin tekemään tämmöistä pientä kolmiohuivia, joka aloitetaan täältä ja lisäyksin tehdään sitä. Ja sitten tänne tulee pintaneule ja toinen pintaneule. Ja sitten mä olinkin juuri semmoisessa kohdassa, missä sanottiin, että lisää näin ja näin monta silmukkaa, kun oltiin lähdössä Jumesniemelle. Niin mä totesin, että ei tästä nyt tule mitään, että tää onkin nyt kirjoitettu niin mielenkiintoisesti tämä ohje, että ei pelitä mun päässäni siellä väkiseurassa. Joten tää jäi kotiin ja tää on neulottu sit valmiiksi Folkkia ja Villan jälkeen. Mutta tästäkin kerron sit lisää, kun saan nää viimeisteltyä. Mä yleensä viimeistelen neuleet ihan heti ja mä en tiedä, mikä on, kun nää ei ole viimeistellyt. Mutta ehkä tässä on se, että mä oon palannut lomalta töihin, mä teen esihenkilön sijaisuutta ja töissä on ollut aikamoista härdelliä. Tykkään työstäni, nautin työstäni, mutta sitten kun siihen tulee tää työalan vastuu ja muita asioita, niin se muuttaa sen työn luonteen. Ja tiedättekö, ensimmäisen kerran eläissäni mulla kävi niin, että mä jouduin jättää kesken testineuleen. Mulla oli yksi salainen testineule, minkä deadline oli heinäkuun loppu. Mun oli pakko neulesuunnittelijalle laittaa viestiä, että nyt ei onnistu, että nyt ei tule mitään. Oon pahoillani. Näin ei ole ennen käynyt, mutta päätin myös, että pikkusen aikaa nyt testineuleista irtaannun. Tehdään omia juttuja, semmosia, mitkä on omassa aikataulussa kiinni. Aikataulun neulominen muutenkaan ei ole kauhean kivaa. Käykö sulle koskaan niin, että neuleet jää odottaa viimeistelyä liian kauaksi aikaa? Mutta tämmönen kasa viimeistelemättömiä neuleita
odottaa viimeistelyä. Katsotaan ehkä tänään. Katsotaan, mitenkä niiden kanssa käy. Mä lasken nää tohon koriin, koska mä en uskalla laskea nyt mitään tähän lähelle muuten, koska me ollaan meidän robottiruohonleikkuri Tiuhtin alueella. Nyt se ei ole täällä vielä, se oli latauksessa kun mä tulin, mutta jos se tuleekin. Ja se ei pian Mutta hei, sitten sinne festareille piti ottaa jotakin neulomista. Ja nyt puhun siis Jumesniemen folkkia ja villaa festareista. Ja niinpä mä otin ja aloitin siellä ollessa sukat. Tän verran mä ehdin päivän aikana neuloa. Tietenkään mä en voinut neuloa matkalla, koska mä olin kuski. Mä ajoin sinne. Meillä oli tosi kiva matka mun mielestä. Ihana mennä yhdessä. Tää oli 3. kerta nyt Jumesniemellä folkkia ja villassa mulla. Mä laitoin ennen sinne lähtöä vähän myöhässä ehkä kysymystä Instagramiin, kun siellä oli folkkia ja villan Instagramissa kyseltiin, että onko kysymyksiä koskien folkkia ja villaa. Ja mä laitoin sinne kysymyksen, että onko toive, että ihmiset pukeutuu kansallispukuihin, kansanpukuihin tai niiden osiin. Ja sieltä mulle vastattiin, että joo, että oispa ihana taas kerran, jos niin tehtäisiin. Sen jälkeen mä itse laitoin omaan instaani, että onko muita, jotka on ajatelleet pukeutua kansallispukuun tai sen osiin. Ja mä laitoin sen semmoisen tämmöisen liukuasian, millä voi merkata. Sinne tuli yksi, joka meni ihan sinne laitaan asti ja sitten tuli sinne välille ja sitten tuli sinne ei-reunaan tai siis sinne, missä on se maybe, ehkä reuna, sinnekin tuli muutama. Ja mä laitoin sen siksi, että mä mietin sitä, että laitanko mä ihan kokonaisen kansallispuvun päälleni sinne. Laitanko mä koko puvun vai otanko mä tuuterin puvusta pelkän säppälin tai sitten otanko mä jonkun huivin harteilleni tai jotain muuta. Ja mä sain sitten sinne viestinä Lapin Lotalta, Instagramin Lapin Lotta, eli Villametsäkanavan Lotalta viestin, että kyllä hän ajatteli tuulettaa koko kansallispukua. Ja niin mäkin sitten päädyin, että mä laitan kokonaan tuuterin puvun päälleni. Mähän omistan 3 kansallispukua. Mä en ole näissä jaksoissa niistä kauheasti puhunut. Ne on mainittuna silloin tällöin ja mun Instagramissahan ne vilahtelee, kun mä käytän niitä. Mä en ole maininnut niistä sen tähden, että mä en ole itse tehnyt niitä ja mä en niitä itse työstä. Ja siksi tässä kässävideossa niitä ei niin paljon. En niistä puhu tässä. Sain siellä palautetta, että kun en ole kertonut blogissakaan, siis silloin ihan vanhan blogin aikana, että tämmöisiä, että mulla kansallispukuja on. Mutta tosiaan, koska ne ei ole mun oma tekemiä, niin mä oon niistä sanonut vaan, jos mä oon tehnyt jotain korjausasioita tai muuta. Tuuterin puku toimi mulla hyvin siellä, koska mä en ajatellut sitä, että se on liian kuuma tai kylmä. Viime vuonnahan mulla oli Janakkalan puvusta hame siellä vesisateessa ja sekin toimi. Aurinko paisto, niin mulla aurinko ihottumaa herkästi saavana ne puolipellavaiset pitkät hihat oli aivan täydellinen suoja. Ja eikä muutenkaan tullut liian kuuma sen kanssa. Se toimii hurjan hyvin se tuuterin puku tämmöisenä reissupukuna. Essu mulla oli pois ajomatkan ajan, laitoin sen vasta päälle, kun päästiin perille. Kiitos teille, jotka tuli treffailemaan ja
kommentoimaan pukua. Toivottavasti ensi vuonnakin Jumesniemellä on kansallispukuja näytillä. Tässä vieressä on kuva, kun me Lotan kanssa poseerattiin puvuissa. Ja nyt, jos kansallispukupoliiseja siellä on positiivisessa mielessä poliiseja, niin kyllä me tiedetään, että meidän vaatteet ei ole ihan niin kuin parhaimmillaan tässä. Mulla näkyy siellä essun alta vähän, tai essu ei ole hyvin ja eikä ole sukat jalassa. Mä olin siis paljain varpain avokkaissa, balleriina-avokkaissa ja kattokaas nyt kun jää jumi. Mutta ajattelen, että se ei sitä kansallispukua ja sen käyttöä huononna. Seuraavaksi päiväksi sitten tärkkäsinkin Janakkalan puvusta essun ja paidan ja olin tuulettamassa sitä tuolla kansanlaulukirkossa. Mutta tosiaan Jumesniemen Folkkia ja Villassa oli taas kiva, ihana Liisa Välilän pitämä neulekirkko. Eli tämmönen sana Jumalan palvelus, jossa laulettiin tuttuja virsiä ja luettiin Raamatun sanaa ja rukoiltiin yhdessä. Ihan suuri hatunnosto kaikille teille vapaaehtoisille, jotka olitte tekemässä ja rakentamassa siellä tapahtumaa. Ohjelma oli mukavaa ja tässä ehkä jotain kuvia sieltä onkin vilahdellut. Mutta tosiaan mä tarvitsin sinne matkaneuleen ja niinpä mä otin sitten lankoja. Louhittaren Luolan Väinämöistä värissä yksisarvinen. Oli mulla tämmönen vajaa kerä. Mä oon tän vaihtarina saanut urbaanimaalainen Leenalta. Sitten mulla on tämmösiä ruskean sävyisiä Villamokan värjäämiä mokkasukkalankoja. Ja nämä nyt oikeesti on semmosia ruskeita värejä, että nämä sopii mulle tosi hyvin. Mulla on siis tämmönen tummempi ja sitten tämmönen vaaleampi. Nämä on tämmösiä kylmiä ruskeita, joita kaipaan tällä hetkellä tosi paljon. Ja siksi mä mietinkin, että pitäisikö tää kerä mun säästääkin johonkin isompaan neuleeseen eikä näihin jämälankasukkiin. Mut katsotaan. Mutta tätä lankaa ja tätä yksisarvista neulon nyt sukkia nimeltä Mummolassa sukat. Nämä sukat aloitetaan kärjestä ja tehdään varsiin päin. Mä katson nyt minkä kokoiset näistä tulee. Tuleeko näistä mulle vai tuleeko näistä jollekin muulle. Mutta mä kerron jotain tästä kirjasta, mistä tämä ohje on. Eli mulla on Jämälankakekkerit-kirja, jonka on teille alkuvuodesta esitellytkin. Ja Mummolassa sukat löytyy täältä. Eli tämähän on kirja, joka on tehty jämälangoille. Ja täällä on useammatkin sukkaohjeet. Ja Mummolassa sukat on muun muassa tuossa kuvassa. Ja tossa noin. Elikkä rupesin tekemään näitä ja mä ajattelin, että tää on nyt semmonen projekti, joka kulkee mulla matkassa. Mä teen näistä koko 38/40. Ja tää on siis fingering-vahvuisille langoille tehty ohje. Varpaista varteen, pyöröpuikoilla ja tiimalasikantapää on ohjeessa. Ja varressa on muotoiluja istuvuuden parantamiseksi. Käsityökekkerit Veerahan on vaikuttaa tässä Kantahämeessä. Ja itse asiassa kun lähdettiin Folkkia ja Villaan tapahtumaan, niin me treffattiin yhden kyytiin tulijan kanssa Hämeenlinnan linja-autoasemalla, niin nähtiin kun Veera pyöräili sinne työhuoneellensa justiinsa.
Mutta tuosta kirjasta sen verran, en tiedä ootteko huomannut, että taito.fi-sivuilla voi äänestää vuoden käsityökirjaa. Ja siellä on siis ehdotuksia palkittavista kirjoista. Niitä on ehdottaneet sekä kustantajat että kotimaiset käsityökirjojen tekijät. Ehdotuksia on ollut 23 ja siellä on nyt sitten 6 kirjaa, joista voi äänestää. Ja Jämälankakekkerit on 1. Tämä on tosi vaikea tilanne. Mä en ole äänestänyt vielä, koska mä en oikein tiedä. Siellä on nimittäin muitakin kirjoja, mitä voisi äänestää. Mutta tosiaan vuoden käsityökirjan 23-24 valitsee raati, jossa on edustettuna Taitoliiton käsityöasiantuntijat sekä Helsingin yliopiston käsityön opettaja- ja käsityötiedeopiskelijoiden ainejärjestöjen opiskelijoita. Ja 18.8. asti voi käydä äänestämässä. Ja äänestys löytyy tosiaan taito.fi-sivuilta. Käykää äänestämässä, katsomassa mitä siellä on. Siellä on useampikin kirja, mistä mä olen tehnyt jo jotain tai että mulla on se kirja olemassa. Ja mä nyt punnitsen erilaisia vaihtoehtoja, mitä mä lähden äänestämään. Sitten mulla on vielä 2 käsityötä tässä, mitkä mä haluan teille näyttää. Sitten mulla on täällä lankakerä. Tämmönen liukuvärjätty Laines du Nordin lanka. Tää on sukkalanka ja täällä on ihan nimikin. Ottakaas pieni hetki. Paint Gradient Sock. Tämmönen vyöte. Mä oon ostanut tän langan Wetterhoffilta jo jokun aika sitten muuta projektia varten. Mutta tästä on lähtenyt syntymään sumutuupihuivi. Eli sumuhuivin ohje löytyy Rävelrystä. Sen on tehnyt Heidi Moilanen. Eli YouTubesta löytyy Hopea Villa kanavan takaa. Ihana Heidi. Ja Instagramista myös hänet löydät. Ja ohje on ilmaiseksi Rävelryssä saatavilla. Tämmönen kaunis pitsineule. Tykkään kovasti. Tuuli yltyy ihan hirveästi. Virkkuutyö vielä, mikä on mulla koukulla. Aika monella muullakin on varmaan virkkuutyö koukulla. Jotenkin Virkkuumaniassa kanavan Heidi on ehkä meidät muutkin saanut vähän virkkuumaniaan. Mulla on täällä lankana Shepjesin Virl ja Katian Alexandria. Alexandria on 100% merseroitu puuvillalanka. Tässä on 400 metriä 100 grammassa. Ja Virl on puuvillaa ja akryyliä. Ja Virlhän on tämmönen lankakakku, joka on liukuvärjätty. Ja mun huivin alku näyttää tällä hetkellä tältä. Heidillä oli tää huivi neulefestareilla, oma valmis huivinsa siis tietenkin. Ja väki ihastui siihen ja Heidin johdolla nyt tätä on ruvettu yhteisvirkkaamaan. Ihan joka paikasta ei näitä lankakakkuja enää saa. Mä löysin omani Iittalan Lasimäen Linnanrouva lankakaupasta ja nämä Alexandriat ostin Wetterhoffin lankakaupasta Hämeenlinnasta. Ja Jumesniemen jälkeen uskaltauduin sitten ihan oikeasti minäkin tuon aloittamaan Heidin hyvien ohjeiden avulla.
Siitähän oli semmoinen Google Meets sunnuntaina, mutta mä olin sitä kansallispukuani tuulettamassa Rengossa juuri silloin, niin en siihen päässyt, mutta maanantaina 2,5 tuntia työpäivän jälkeen, niin pikkusen vähemmän kuin tässä nyt on virkattu, pääsin alkuun. Ihan miljoonat kiitokset Heidi, ikinä muuten en olisi varmaan lähtenyt tekemään. En olisi osannut ilman sun hyviä ohjeitas. Mutta sit mulla on täällä yksi neule, mitä oon miettinyt, mitä tän kanssa teen. Mä oon neulonut tän 2 vuotta sitten ja kyseessä on Veera Välimäen Raidat-kirjan neule Helene. Tässä on lankoina Lucky Omnians lankoja, 3 eri väriä, merinosukkaa. Ja mä oon käyttänyt tätä silloin 2 vuotta sitten, kun mä sain tämän valmiiksi, mutta nyt aina kun mä vedän tämän päälle, niin että mäpäs laitan tämän päälle, niin tähän jää semmonen pussukka. Ja tää ei kolaha mulle itselleni. Mietin sitä, että purkaanko tän vai oisko joku, joka tahtoisi tästä itselleen puseroa. Helene-paita on monelle muullekin ollut ilmeisesti semmonen vähän, että toimiiko se vai eikö se toimi. Ja mun kroppamallilleni tämä ei nyt toimi. Tai mä en tiedä mitä on tapahtunut, koska se toimi silloin alussa. Et pitäisikö mun vielä kastella tää kokonaan ja katsoa saanko mä tän edestä asettumaan. Tää on musta niin kaunis, mä haluaisin tän säilyttää. Kertokaa mulle jotain vinkkejä tästä. Miten toimisi? Sitten vielä yksi asia. Alkukesän jaksossa sanoin, että lisätietoa Rantalahden neuleleiristä tulee. Koska tilanteet muuttuu ja vaihtelee, Rantalahden neuleleiri toteutuu, mutta se toteutuu nyt niin, että mä laitoin haun auki niille, jotka viime vuonna oli tai joutui perumaan leirinsä. Sillä ajatuksella, että sielläkin on jo niin paljon, että kaikki eivät mahdu leirille. Ja nyt meillä on leiri täynnä. Me pidetään Rantalahden neuleleiri siis viikolla 42. 18-20. päivä lokakuuta on muistaakseni ne päivät. Ja tällä hetkellä leiripaikat on täynnä. Jos tulee peruutuspaikkoja, mä kerron niistä. Siellä on sunnuntaina kuitenkin kello 10 Rantalahden neuleleiriin liittyen Janakkalan seurakunnan järjestämä neulekirkko tai neulemessu. Eli Jumalan palvelus, jonne voit tulla oman käsityön kanssa. Se on seurakunnan Jumalan palvelus ja se on kaikille avoin. Eli jos oot tästä läheltä ja jos yhtään tuntuu siltä, niin laitapa nyt jo kalenteriin 20. päivä 10. kello 10 Janakkalan Pyhän Laurin kirkko. Aurinko antaa ehkä valomerkkiä nyt. Se tulee tuolta pilvien takaa niin, että se häikäisee tähän oikein kunnolla. Ja joku iso lentokone meni tosta just metelillä ohi. Toivottavasti mikki ei sen ääntä ihan kauheasti siihen teille ottanut. Mut hei, tällainen jakso näin elokuun aloitukseksi täältä Kanta-Hämeestä tänään. Katsotaan, miten mä saan nyt editoinnit kuntoon ja teille asiat näkymään. 1000 kiitokset kaikista kommenteista, joita on tullut viime videoon ja edellisiin videoihin. Mummo toivottavasti nukkuu siellä peiton alla. Peitto on ollut ihan semmonen tämän alkuvuoden suosikki. Se on kerännyt Instassa noita tykkäyksiä ja videona
täkkäyksiä ja tykkäyksiä. Mut hei, kiitos kun olit mun seurassa. Ihanaa elokuuta. Kesä jatkuu vielä. Moikka!